Luen aluksi ilmestyskirjan luvusta 13, jakeet 11-17. Ja minä näin toisen pedon nousevan maasta, ja sillä oli kaksi sarvia niin kuin karitsan sarvet, ja se puhui niin kuin lohikäärme. Ja se käyttää kaikkea ensimmäisen pedon valtaa sen nähden, ja saattaa maan ja siinä asuvaiset kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä, jonka kuolinhaava parani. Ja se tekee suuria ihmeitä, niin että saa tulenkin taivaasta lankeamaan maahan ihmisten nähden. Ja se villitsee maan päällä asuvaiset niillä ihmeillä, joita sen sallittiin tehdä pedon nähden. Se yllyttää maan päällä asuvaiset tekemään sen pedon kuvan, jossa oli miekanhaava ja joka virkosi. Ja sille annettiin valta antaa pedon kuvalle henki, että pedon kuva puhuisikin ja saisi aikaan, että ketkä vain eivät kumartaneet pedon kuvaa, ne tapettaisiin. Ja se saa kaikki, pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhät, sekä vapaat että orjat, panemaan merkin oikeaan käteensä tai otsaansa, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jossa on merkki, pedon nimi tai sen nimen luku. Mikä on tämä kaksisarvinen peto, joka osoittaa näin diktatorista valtaa ihmisiä kohtaan? Onko se jo ollut menneisyydessä vai onko se nyt olemassa? Vai onko se vasta tulossa historian näyttämölle? Tällä videolla kerron, mikä tuo peto eli maailmanvalta tulee olemaan. Se on jo muodostumassa. Minun nimeni on Ilkka Kuikka. Luen Iltalehdestä 27.9.20 artikkelin, joka johdattaa tutkistelumme asian ytimeen. Lainaan tuonempana siitä katkelman. Asian ydin on se, että Yhdysvalloissa kasvaa vaatimus saattaa lakeja säätämällä voimaan uskonnon vapautta ja sanan vapautta rajoittavia säädöksiä, jotka ovat antikristillisiä hengeltään. Ellen White kirjoitti tätä profetiaa tulkitessaan jo 1800-luvun loppupuolella täsmällisesti, mistä tulee lähiaikoina olemaan kysymys. Hän kirjoittaa: kahden suuren erheen avulla, sielun kuolemattomuuden ja sunnuntain pyhyyden, saatana kietoo ihmiset petoksiinsa. Edellinen laskee spiritualismin perustuksen ja jälkimmäinen muodostaa Roomaan yhdistävän myötätunnon siteen. Yhdysvaltain protestantit tulevat ensimmäisinä ojentamaan kätensä kuilun yli, tarttuakseen spiritualismin käteen. Samoin he kurottautuvat Roomasta erottavan kuilun yli, puristaakseen tuon vallan kättä. Ja tämän kolmiliiton vaikutuksesta tämä maa seuraa katolisen kirkon jälkiä oman tunnon oikeuksien polkemisessa. Ja nyt siteeraan Iltalehteä. Se kirjoittaa näin: Kaliforniasta varta vasten tulleet Paula ja R.J. Fabian ovat hiljentyneet ja laittaneet kätensä yhteen. Rukoilimme maalle suojelusta näinä levottomina aikoina ja johtajillemme voimia, koska heillä on isoja päätöksiä tehtävänään. Pyysimme myös Jumalaa tekemään intervention, koska viimeiset vuodet tässä maassa ovat olleet ihan hulluja, Paula sanoo. Myös Fabianit tukevat ehdottomasti Trumpia. Me rakastamme, mitä hän on tehnyt. Konservatiiviksi itsensä määrittelevä R.J. näkee itsekkyyden lisääntyneet yhteiskunnassa. Jos meillä olisi moraalinen perusta ja ihmiset noudattaisivat 10 käskyä, huomaa 10 käskyä, moni ongelma olisi jo sillä ratkottu. Hänen mielestään ratkaisu löytyy Raamatusta. Se on Jumalan sana ja opas elämään. Se on ainoa tie, R.J. sanoo. Lainaus päättyy. Tästä juuri on kyse, josta haastatellut Amerikan kadunmiehet puhuivat, miksi ja miten pedon kuva muodostuu. Kyse on uskonnosta, 10 käskystä ja Raamatusta. Mutta miten tulkittuna? Pyrkimys tehdä parannus ja palata Jumalan suosioon on periaatteessa hyvä asia. Yhdysvaltain ongelmat vain syvenevät, kansan kahtiajako on musertava. Pyrkimys on hyvä, mutta se tulee johtamaan katoliseen kirkon, eli ensimmäisen pedon
eli paavikunnan kunnioittamiseen, koska 10 käskyä noudatetaan paavikunnan väärentämässä muodossa. Muutokset on tehnyt peto, joka pyrkii muuttamaan ajan ja lain, kuten Daanielin kirjaluku 7 ja 25 sanoo. Luen profetian tulkinnan pedon kuvan muodostumisesta kirjasta Suuri taistelu, jonka kirjoittaja on Ellen White. Hän kirjoitti tämän jo 1800-luvun loppupuolella. Anna itsellesi aikaa seurata tämän videon, mitä ajankohtaisin ja tärkein sanoma juuri meidän ajallemme. Kansakunta nousee. Ilmestyskirja esittää vertauskuvan. Profeetta sanoo, minä näin toisen pedon nousevan maasta. Sillä oli kaksi sarvia niin kuin karitsan sarvet. Tämän pedon ulkonäkö ja nousemistapa osoittavat, että sen edustama valtakunta on toisenlainen kuin edellisten vertauskuvien edustamat vallat. Suuret maailmanvallat esitettiin profeetta Daanielille petoina, jotka nousivat esille, kun taivaan neljä tuulta kuohutti suurta merta. Daniel 7 ja 2. Ilmestyskirjan 17. luvussa enkeli selittää, että vedet kuvaavat kansoja ja väkijoukkoja ja kansanheimoja ja kieliä. Ilmestyskirja 17.15. Tuuli on sodan vertauskuva. Ne taivaan neljä tuulta, jotka kuohuttivat suurta merta, kuvaavat kauheita valloitussotia ja vallankumouksia, joiden kautta valtakunnat saivat valtansa. Mutta sen pedon, jonka sarvet olivat niin kuin karitsan sarvet, Johannes näki nousevan maasta. Sen sijaan, että olisi lisännyt valtaansa kukistamalla muita kansoja, tuon esitetyn valtakunnan täytyy muodostua ennestään asumattomalle alueelle, sekä kehittyä asteittain ja rauhallisesti. Sen tähden se ei voinut nousta vanhan maailman yhteen sullottujen ja taistelevien kansojen keskeltä. Kansojen ja väkijoukkojen ja kansanheimojen ja kielten levottomasta merestä. Sitä on etsittävä läntiseltä pallonpuoliskolta. Mikä kansakunta uudessa maailmassa kiinnitti maailman huomion lupaavalla kehityksellään suuruutta kohti? Tämän vertauskuvan sovelluttamisessa ei ole mitään epävarmuutta. Yksi ja vain yksi kansakunta vastaa ennustuksen yksityiskohtia. Profetia viittaa aivan ilmeisesti Amerikan Yhdysvaltoihin. Yhä uudelleen ovat puhujat ja historioitsijat tämän kansakunnan nousua ja kasvua kuvaillessaan tietämättään käyttäneet pyhän kirjoittajan ajatuksia. Vieläpä hänen sanojaankin. Profeetta näki pedon nousevan maasta. Ja asiantuntijan lausuntojen mukaan se sana, joka tässä on käännetty sanalla nousta, merkitsee kirjaimellisesti kasvamista tai taimelle nousemista kasvin tavoin. Kuten olemme nähneet, kansakunnan täytyy kehittyä ennestään asumattomalle alueelle. Eräs huomattava kirjoittaja käyttää Yhdysvaltojen syntyä kuvaillessaan sanontaa, sen tyhjyydestä tulemisen salaisuus, ja edelleen hän sanoo, hiljaisen kylvön tavoin me kasvoimme valtakunnaksi. Eräs eurooppalainen sanomalehti kuvaili vuonna 1850 Yhdysvaltoja ihmeellisenä valtakuntana, joka syntyi maan hiljaisuudessa ja joka päivä lisäsi valtaansa ja loistoaan. Edward Everett sanoi puhuessaan toivioretkeläisistä, jotka perustivat tämän kansakunnan. Etsivätkö he yksinäistä paikkaa, joka olisi vaaraton tuntemattomuutensa tähden, ja turvallinen syrjäisen asemansa ansiosta, ja missä Leidinin pieni seurakunta saisi nauttia oman tunnon vapautta? Katsokaa noita valtavia alueita, jotka he ovat rauhallisesti valloittaneet, ja tuoneet niille ristin liput. Ja sillä oli kaksi sarvea niin kuin karitsan sarvet, sanoo Raamattu. Karitsan sarvet
ilmaisivat nuoruutta, viattomuutta, lempeyttä, esittäen sopivasti Yhdysvaltain luonnetta silloin, kun tuo valtakunta 1700-luvun jälkipuolella nousi maasta, kuten profeetalle näytettiin. Niiden kristittyjen joukossa, jotka ensin pakenivat Amerikkaan, etsien turvapaikkaa kuningasten sorron ja pappien suvaitsemattomuuden tähden, oli useita, jotka päättivät perustaa valtakunnan yhteiskunnallisen ja uskonnollisen vapauden laajalle perustukselle. Heidän katsantokantansa otettiin huomioon itsenäisyysjulistuksessa, joka esittää sen suuren totuuden, että kaikki ihmiset ovat luodut samanarvoisiksi ja kaikilla on luovuttamaton oikeus elämään, vapauteen ja onnen etsintään. Perustuslaki takaa kansalle itsehallinto-oikeuden, määräten, että kansan valitsemat edustajat säätävät lakeja ja valvovat niiden käyttöä. Kansalle annettiin myöskin uskonnon vapaus, niin että jokainen sai palvella Jumalaa vakaumuksensa mukaan. Tasavaltalaisuus ja protestanttisuus tulivat kansakunnan johtaviksi periaatteiksi. Nämä periaatteet ovat sen voiman ja menestyksen salaisuutena. Sorretut ja poljetut kaikkialla kristikunnassa ovat muuttaneet tähän maahan mielihalulla ja valoisin toivein. Miljoonat ovat suunnanneet matkansa sen rantoja kohti, ja Yhdysvallat ovat nousseet yhdeksi maapallon mahtavimmista valtakunnista. Karitsan sarvet. Mutta peto, jolla oli kaksi sarvia niin kuin karitsan sarvet, puhui niin kuin lohikäärme, ja se käyttää kaikkea ensimmäisen pedon valtaa sen nähden, ja saattaa maan ja siinä asuvaiset kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä, jonka kuolinhaava parani. Se yllyttää maan päällä asuvaiset tekemään sen pedon kuvan, jossa oli miekan haava ja joka virkosi. Ilmestyskirja 13, jakeesta 11-14. Karitsan sarvet ja lohikäärmeen ääni osoittavat, että tämän kansakunnan tunnustuksen ja käytännön välillä on huomiota herättävä ristiriita. Kansakunnan puhuminen merkitsee sen lakia säätävien ja oikeudenkäyttöä hoitavien viranomaisten toimintaa. Tällä toiminnalla se on kieltäväne vapaamieliset ja rauhaa rakentavat periaatteet, jotka se on asettanut politiikkansa perustaksi. Ennustus lohikäärmeen tavoin puhumisesta ja ensimmäisen pedon vallan käyttämisestä viittaa selvästi sen suvaitsemattomuuden ja vainon hengen kehittymiseen, jota lohikäärmeen ja leopardin vertauskuvilla esitetyt vallat ilmaisivat. Ilmoitus, että kaksisarvinen peto saattaa maan ja siinä asuvaiset kumartamaan ensimmäistä petoa, osoittaa, että tämä kansakunta on käyttävä arvovaltaansa sellaisen uskonnollisen tavan voimaan saattamiseen, joka merkitsee jumalallisen kunnioituksen osoitusta paavin vallalle. Sellainen teko olisi selvästi vastoin tämän valtakunnan periaatteita, sen vapaiden laitosten henkeä, sen itsenäisyysjulistuksen suoranaisia ja juhlallisia lupauksia ja myös vastoin perustuslakia. Valtakunnan perustajat koettivat viisaasti varoa, ettei kirkko pääsisi käyttämään maallista valtaa, mikä välttämättömästi johtaisi suvaitsemattomuuteen ja vainoon. Perustuslaki määrää, että kongressi ei saa säätää mitään lakia uskonnon vakiinnuttamiseksi tai vapaan uskonnon harjoituksen estämiseksi, sekä edelleen, että mitään uskonnollista koetinta ei saa asettaa ehdoksi julkiseen toimeen pääsemiselle Yhdysvalloissa. Vain karkeasti rikkomalla näitä kansakunnan vapauden suojelevia määräyksiä maallinen valta voi pakottaa ihmisiä noudattamaan joitakin uskonnollisia menoja. Mutta juuri näin sopimaton on profetaalisen vertauskuvan esittämä menettelytapa.
Peto, jolla on karitsan sarvet, tunnustuksen mukaan puhdas, lempeä ja viaton, puhuu niin kuin lohikäärme. Se yllyttää maan päällä asuvaiset tekemään sen pedon kuvan, jossa oli miekan haava ja joka virkosi. Tässä esitetään selvästi hallitusmuoto, jossa lainsäädäntövalta on kansalla, ja niin tämäkin on huomionarvoinen todistus siitä, että ennustuksessa mainittu valtakunta on Yhdysvallat. Mutta mikä on pedon kuva ja miten se tehdään? Kuvan tekee kaksisarvinen peto, ja se on ensimmäisen pedon kuva. Saadaksemme tietää, millainen kuva on ja miten se tehdään, meidän on siis tutkittava itse pedon eli paavinvallan luonteenomaisia piirteitä. Kun alkuseurakunta turmeltui luopumalla evankeliumin yksinkertaisuudesta ja omaksumalla pakanallisia menoja ja tapoja, se kadotti Jumalan hengen voiman, ja voidakseen hallita kansan omaa tuntoa, se etsi maallisen vallan tukea. Seurauksena oli paavin valta, kirkko, joka ohjasi valtiovaltaa ja käytti sitä omien tarkoitustensa edistämiseen, erikoisesti harhaoppisten rankaisemiseen. Jotta Yhdysvallat voisi tehdä pedon kuvan, täytyisi siellä uskonnollisen vallan siten ohjata yhteiskunnallista hallitusta, että kirkko voisi käyttää valtiovaltaa omien tarkoitustensa toteuttamiseen. Milloin hyvänsä kirkko on saanut maallisen vallan, se on käyttänyt sitä niiden rankaisemiseen, jotka ovat poikenneet sen opeista. Protestanttiset kirkkokunnat, jotka ovat seuranneet Rooman jälkiä yhtymällä liittoon maallisten valtojen kanssa, ovat osoittaneet samanlaista halua oman tunnon vapauden rajoittamiseen. Tästä on esimerkkinä Englannin kirkon toimeenpanema pitkäaikainen eriuskolaisvaino. 16. ja 17. vuosisadalla täytyy tuhansien eriuskolaissaarnaajien jättää seurakuntansa, ja useat sekä papit että maallikot joutuivat maksamaan sakkoja tai kärsimään vankeutta ja kidutusta, jopa marttyyrikuolemankin. Luopumuksen seuraus. Jumalasta luopuminen johti varhaisseurakunnan etsimään apua yhteiskunnalliselta hallitukselta, ja tämä valmisti tietä paavin vallalle, eli pedolle. Paavali sanoo, se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu, ja laittomuuden ihminen ilmestyy. Toinen tessalonikalaiskirje, luku 2 ja 3. Samoin kirkossa tapahtuva luopumus valmistaa tietä pedon kuvalle. Raamattu todistaa, että ennen Herran tuloa vallitsee samanlainen uskonnollinen rappiotila kuin ensimmäisinä vuosisatoina. Viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja, sillä ihmiset ovat silloin itse rakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä, hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Toinen Timoteus kirje, luku 3 jakeesta 1-5. Henki sanoo selvästi, että tulevina aikoina moniaat luopuvat uskosta ja noudattavat villitseviä henkiä ja riivaajien oppeja. Ensimmäinen Timoteus kirje 4 ja 1. Saatan on vaikuttava valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeillä ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen. Sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidakseen pelastua, ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen, niin että he uskovat valheen.
Toinen tessalonikaiskirje, luku 2, jakeista 9-11. Kun tämä jumalattomuuden tila saavutetaan, näkyvät samat seuraukset kuin ensimmäisinäkin vuosisatoina. Sen suuren eroavaisuuden, joka ilmenee protestanttisten kirkkokuntien opeista, katsovat monet ratkaisevasti osoittavan, ettei milloinkaan voida aikaansaada tässä asiassa yhdenmukaisuutta. Mutta protestanttisissa kirkkokunnissa on useiden vuosien aikana ollut voimakas ja lisääntyvä pyrkimys muodostaa liitto yhteisten opinkohtien perusteella. Tällaisen yhtymän aikaansaamiseksi on tietysti erimielisyyttä aiheuttavien kysymysten käsittelystä luovuttava, kuinka tärkeintä ne Raamatun mukaan lienevätkin. Charles Beecher profetoi eräässä saarnassaan jo vuonna 1846, että evankeelisten protestanttisten kirkkokuntien saarnaajat eivät ainoastaan valmistu hirveän ihmispelon puristuksessa, vaan myös elävät, liikkuvat ja hengittävät sellaisessa perinpohjin turmeltuneessa ilmapiirissä, missä heidän luonteensa huonoja puolia alati vaaditaan vaientamaan totuutta ja kumartamaan luopumuksen voimaa. Eikö Rooman kirkolle käynyt tällä tavalla? Emmekö elä uudelleen sen elämää? Ja mitä näemme läheisessä tulevaisuudessa? Jälleen yleisen kirkolliskokouksen, maailman kokouksen, evankelisen liiton ja yleismaailmallisen uskon tunnustuksen, ekumenia. Kun tämä on saavutettu, silloin täydelliseen yhtenäisyyteen pyrittäessä on vain yksi askel väkivallan käyttöön. Kun Yhdysvaltain johtavat kirkkokunnat liittoutuvat tehostamaan yhteisiä opinkappaleitaan ja taivuttavat valtion pakkokeinoin panemaan täytäntöön niiden määräykset ja tukemaan niiden laitoksia, silloin protestanttinen Amerikka on tehnyt roomalaiskatolisen pappisvallan kuvan, ja sen välttämättömäksi seuraukseksi tulee yhteiskunnallisten rangaistuksen määrääminen toisin ajatteleville. Peron kuva. Kaksisarvinen peto saa tai käskee kaikki pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhät, sekä vapaat että orjat, panemaan merkin oikeaan käteensä tai otsaansa, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jossa on merkki, peron nimi tai sen nimen luku. Ilmestyskirja 13, jakeet 16 ja 17. Kolmannen enkelin varoitus kuuluu: jos joku kumartaa petoa ja sen kuvaa, ja ottaa sen merkin otsaansa tai käteensä, niin hänkin on juova Jumalan vihan viiniä. Tässä sanomassa mainittu peto, jonka palveluksen kaksisarvinen peto väkipakolla saattaa voimaan, on ilmestyskirjan 13. luvussa kuvattu leopardin näköinen ensimmäinen peto, paavikunta. Peron kuva esittää langenneen protestanttisuuden sellaista muotoa, joka kehittyy protestanttisten kirkkokuntien etsiessä maallisen vallan apua oppiensa täytäntöön panemiseen. Vielä on selitettävä, mikä on peron merkki. Kun ennustuksessa on varoitettu peron ja sen kuvan kumartamisesta, annetaan seuraava selitys. Tässä on pyhien kärsivällisyys niiden, jotka pitävät Jumalan käskyt ja Jeesuksen uskon. Koska ne, jotka pitävät Jumalan käskyt, asetetaan vastakohdaksi niille, jotka kumartavat petoa ja sen kuvaa, ja ottavat sen merkin, seuraa tästä, että Jumalan lain pitäminen toiselta puolen ja sen rikkominen toiselta puolen muodostavat sen erotuksen, joka on Jumalan palvelijain ja peron palvelijain välillä. Peron ja näin ollen myös sen kuvan erikoisena tuntomerkkinä on Jumalan käskyjen rikkominen. Daniel sanoo pienestä sarvesta eli paavin vallasta,
Hän pyrkii muuttamaan ajat ja lain. Daniel 7:25. Tätä samaa valtaa Paavali nimittää laittomuuden ihmiseksi, joka on korottava itsensä Jumalan yläpuolelle. Toinen ennustus täydentää toisen. Paavikunta ei voinut korottaa itseään Jumalan yläpuolelle muulla tavalla kuin muuttamalla hänen lakiaan. Se, joka tietoisesti noudattaa tätä muuttamalla saatua lakia, antaa ylimmän kunnian sille vallalle, joka muutoksen on tehnyt. Sellainen kuuliaisuuden osoitus paavillisia lakeja kohtaan on merkki siitä, että ollaan kuuliaisia Paaville eikä Jumalalle. Paavikunta on koettanut muuttaa Jumalan lakia. Se on jättänyt laista pois toisen käskyn, joka kieltää kuvien palvonnan, ja on muuttanut neljännen käskyn sellaiseksi, että se oikeuttaa pitämään ensimmäisen päivän lepopäivänä seitsemännen päivän asemasta. Mutta katolilaiset selittävät toisen käskyn poisjättämisen syyksi sen, että se heidän mielestään on tarpeeton. Ennustuksen toteuttaa tarkalleen neljännessä käskyssä tehty muutos, josta on tehty katekismuksen kolmas käsky. Tämän muutoksen tueksi esitetään yksinomaan kirkon arvovalta. Tässä paavin valta avoimesti korottaa itsensä Jumalan yläpuolelle. Luomisvoiman merkki. Kun Jumalan palvelijat tullaan erikoisesti tuntemaan heidän neljättä käskyä kohtaan osoittamansa kunnioituksen perusteella, sillä tämä on hänen luovan voimansa merkki ja todistus hänen oikeudestaan vaatia ihmisiltä kunnioitusta ja uskollisuutta. Tullaan Peron palvelijat tuntemaan heidän pyrkimyksestään halventaa luojan muistomerkkiä ja korottaa Rooman säädöstä. Sunnuntain korottamiseksi paavikuntakin ensin esitti röyhkeät vaatimuksensa, ja sen ensimmäinen turvautuminen valtion apuun tapahtui kansan pakottamiseksi viettämään sunnuntaita, Herran päivänä. Mutta Raamattu tarkoittaa Herran päivällä seitsemättä päivää, siis sapattia, eikä ensimmäistä. Kristus sanoi, ihmisen poika siis on sapatinkin Herra. Neljännessä käskyssä sanotaan, seitsemäs päivä on Herran, sinun Jumalasi sapatti. Ja Jesajan kirjassa Herra käyttää siitä nimitystä minun pyhäpäiväni. Sen usein esitetyn väitteen, että Kristus muutti sapaatin, kumoavat hänen omat sanansa. Vuorisaarnassaan hän sanoo, älkää luulko, että minä olen tullut lakia tai profeettoja kumoamaan. En minä ole tullut kumoamaan, vaan täyttämään. Sillä totisesti minä sanon teille, kunnes taivas ja maa katoavat, ei laista katoa pieninkään kirjain, ei ainoakaan piirto, ennen kuin kaikki on tapahtunut. Sen tähden, joka purkaa yhdenkään näistä pienimmistä käskyistä ja sillä tavalla opettaa ihmisiä, se pitää pienimmäksi taivasten valtakunnassa kutsuttaman, mutta joka niitä noudattaa ja niin opettaa, se pitää kutsuttamaan suureksi taivasten valtakunnassa. Matteus 5, jakeesta 17, jakeeseen 19. Protestantit myöntävät yleisesti, ettei Raamattu anna mitään lupaa sapatin muuttamiseen. Tämä on selvästi esitetty amerikkalaisen traktaattiseuran ja amerikkalaisen sunnuntaikouluyhdistyksen julkaisuissa. Erässä näistä julkaisusta tunnustetaan, ettei Uudessa testamentissa ole mitään nimenomaista käskyä sunnuntaista viikon ensimmäisestä päivästä, eikä määrättyjä sen vieton koskevia ohjeita. Toisessa julkaisussa sanotaan, ennen Kristuksen kuolemaa ei päivää ollut muutettu, ja niin paljon kuin kertomuksesta näkyy, he, apostolit, eivät antaneet mitään määrättyä käskyä seitsemännen päivän sapatin hylkäämisestä ja viikon ensimmäisen päivän viettämisestä lepopäivänä.
roomalaiskatolilaiset myöntävät heidän kirkkonsa muuttaneen sapaatin ja selittävät, että protestantit sunnuntain pyhittämisellään tunnustavat sen vallan. Kirjassa Catholic Catechismus of Christian Religion tehdään kysymys. Mitä päivä on vietettävä lepopäivänä neljännen käskyn mukaan? Ja siihen vastataan. Vanhan lain aikana oli lauantai pyhitetty siihen tarkoitukseen, mutta kirkko, Jeesuksen Kristuksen opettamana ja Jumalan hengen johtamana, on ottanut lepopäiväksi lauantain asemasta sunnuntain. Sen tähden me pidämme nyt pyhänä ensimmäistä päivää, emmekä seitsemät. Sunnuntai on nyt Herran päivä. Paavia kannattavat kirjailijat esittävät katolisen kirkon vallan merkkinä sunnuntain tekemisen lepopäiväksi lauantain asemasta, minkä protestantitkin hyväksyvät. Sillä kun he pitävät lepopäivänä sunnuntaita, he tunnustavat kirkon vallan säättää juhlapäiviä ja vaatia niiden pitämistä, selittämällä laiminlyönnin synniksi. Mitä muuta sapatin muutos silloin on kuin roomalaisen kirkon vallan merkki, pedon merkki? Katolisuuden valta. Roomalainen kirkko ei ole lakanut vaatimasta ylivaltaa, ja kun maailma ja protestanttiset kirkkokunnat hyväksyvät sen asettaman lepopäivän, hyljäten Jumalan määräämän lepopäivän, ne itse asiassa myöntyvät tähän vaatimukseen. Kenties verotaan perimätapaan ja kirkkoisiin tämän muutoksen puolustukseksi, mutta näin tekemällä syrjäytetään se periaate, joka erottaa protestantit Roomasta, nimittäin, että Raamattu ja yksin Raamattu on protestanttien uskonnon perustus. Paavilaiset näkevät, että protestantit pettävät itseään, sulkien tahallisesti silmänsä tähän kysymykseen vaikuttavilta tosiasioilta. Kun sunnuntain pyhittämistä vaativa liike edistyy, he iloitsevat ja pitävät varmana, että se on lopulta johtava koko protestanttisen maailman Rooman lipun alle. Katolilaiset selittävät, että protestantit, viettäessään sunnuntaita lepopäivänä, osoittavat vastaväitteistään huolimatta kunnioitusta katolisen kirkon arvovallalle. Pakottamalla ihmisiä pyhittämään sunnuntaita, protestanttiset kirkkokunnat pakottavat heitä kumartamaan paavin valtaa, eli petoa. Ne, jotka ymmärtäen neljännen käskyn vaatimukset, valitsevat lepopäiväkseen oikean sapatin asemasta väärän, kunnioittavat tuolla teollaan sitä valtaa, joka väärän lepopäivän on määrännyt. Mutta kirkkokunta, joka maallisen vallan avulla saattaa voimaan uskonnollisen velvollisuuden, tekee pedon kuvan. Sen tähden sunnuntain pyhittämisen voimaan saattaminen Yhdysvalloissa merkitsee pedon ja sen kuvan palvonnan käytäntöön ottamista. Menneiden sukupolvien kristityt viettivät sunnuntaita, luulen siten pitävänsä Raamatun sapattia, ja vieläkin on kaikissa kirkkokunnissa, myös roomalaiskatolisessa, tosi kristittyjä, jotka vilpittömästi uskovat, että sunnuntai on Jumalan määräämä lepopäivä. Jumala hyväksyy heidän tarkoituksensa vilpittömyyden ja heidän rehellisen vaelluksensa hänen edessään. Mutta kun sunnuntain viettäminen säädetään lailla ja maailma saa kylliksi valoa oikean sapatin velvoituksista, silloin jokainen, joka rikkoo Jumalan käskyn noudattaakseen määräystä, joka ei ole korkeamman vallan kuin Rooman kirkon antama, kunnioittaa sen kautta paavin valtaa, Jumalaa korkeampana. Hän osoittaa kunnioitusta Rooman kirkolle ja sille vallalle, joka koettaa pakottaa noudattamaan Rooman säätämää lakia. Hän kumartaa petoa ja sen kuvaa. Kun ihmiset silloin hylkäävät sen säädöksen, jonka Jumala on selittänyt valtansa merkiksi, ja sen asemasta kunnioittavat sitä, minkä Rooma on valinnut ylivaltansa merkiksi, he
he ottavat sen kautta merkin uskollisuudesta Roomaa kohtaan, peron merkin. Vasta sitten, kun tämä kysymys on selvästi esitetty kansalle ja ihmiset ovat joutuneet valitsemaan Jumalan käskyjen ja ihmisten käskyjen välillä, ne, jotka jatkavat Jumalan käskyn rikkomista, ottavat peron merkin. Kolmannen enkelin sanomassa on kauhein uhkaus, mikä milloinkaan on kohdistettu kuolevaisiin. Sen täytyy olla kauhea synti, mikä vetää alas Jumalan vihan, armolla sekoittamattomana. Ihmisiä ei jätetä pimeyteen tämän tärkeän asian suhteen. Varoitus tätä syntiä vastaan annetaan maailmalle ennen kuin Jumalan tuomiot kohtaavat sitä, jotta kaikki voisivat tietää, miksi nämä tuomiot tulevat ja saisivat tilaisuuden välttää niitä. Ennustuksessa sanotaan, että ensimmäinen enkeli esitti tiedotuksensa kaikille kansanheimoille ja sukukunnille ja kielille ja kansoille. Kolmannen enkelin varoitus, joka on saman kolminkertaisen sanoman viimeinen osa, on leviävä yhtä laajalle. Ennustuksen mukaan keskitaivaalla lentävä enkeli julistaa sitä suurella äänellä, ja se on herättävä maailman huomion. Tämän taistelun tuloksena koko kristikunta jakautuu kahteen suureen luokkaan. Niihin, jotka pitävät Jumalan käskyt ja Jeesuksen uskon, ja niihin, jotka kumartavat petoa ja sen kuvaa ja ottavat sen merkin. Vaikka kirkko ja valtio yhdistävät voimansa, pakottaakseen kaikki, pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhet, sekä vapaat että orjat, ottamaan peron merkin, ei Jumalan kansa kuitenkaan ota sitä. Patmoksen profeetta näki niiden, jotka olivat saaneet voiton pedosta ja sen kuvasta ja sen nimen luvusta seisovan lasisella merellä, ja heillä oli Jumalan kanteleet, ja he veisasivat Mooseksen, Jumalan palvelijan, virttä ja karitsan virttä. Ilmestyskirja 15, 2 ja 3. Lainaus päättyy. Kalenterimuutos. Me kaikki tiedämme, että Raamatun mukaan Jeesus kuoli perjantaina, lepäsi haudassa lauantain, viikon seitsemännen päivän, ja nousi kuolleista sunnuntaina, viikon ensimmäisenä päivänä. Vuoden 1973 alusta Suomessa on kalenteri, jonka mukaan maanantai on viikon ensimmäinen päivä ja sunnuntai viikon seitsemäs päivä. Tämä muutos perustuu kansainvälisen standardisoimisjärjestön ISO:n suositukseen ja Helsingin yliopiston konsistorin vuonna 1971 tekemään päätökseen. On selvää, ettei mikään järjestö tai yliopisto pysty muuttamaan Jumalan antamaa viikkojärjestystä. Vaikka muutettu viikkojärjestys ei muutakaan viikon seitsemänpäiväistä rytmiä, se voi kuitenkin aiheuttaa sekaannusta joidenkin ihmisten mielessä. Peron kuvasta ja varsinkin peron merkistä on muitakin tulkintoja, mutta ne eivät saa mitään tukea Raamatusta. On traagista, että tuhannet kristityt tulevat petetyiksi väärillä teorioilla niin, että he eivät tiedä totuutta, joka voisi heidät pelastaa. Jollain korva se kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Kiitos, hyvä kuulijani, mielenkiinnostasi aihetta kohtaan. Elämme kohtalokkaiden tapahtumien esinäytöksen aikaa. Suokoon Jumala, että meillä olisi rohkeutta seistä totuuden puolella, vaikka koko kristikansa olisi valinnut vääryyden totuuden sijaan. Seuraa myös kotisivujani saviastia.fi, jossa on lisää hyvää hengellistä sanomaa, ja myös YouTube-kanavaani.